Terve, terve. Tervetuloa seuraamaan Gorillin uutta videota taas. Pitkästä aikaa, pitkä. No se riippuu vähän, joidenkin mielestä pitkä on lyhyt, joidenkin mielestä lyhyt on pitkä. Mutta tosiaankin siis, videon aiheena tällä kertaa on tuo uusi, ei nyt eventti, mutta tuo tarinan, voisi sanoa oikeastaan tarinan jatkuminen, eli saaga. Ja se on siis Mobiuksesta. Mobiuksessa alkaa tämä uusi, mikä tuli. Nämä questit ovat Mobiuksessa ja tässä videossa teen ne questit ja mahdollisimman monta niistä questeista siis ja katsotaan mitä sitten teen. Joo, tosiaankin. Niin muistuttaisin tässä vaiheessa, että nyt kannattaa alkaa keräämään Daken näitä, tai no siis Legion tokeneita Daken Birthday Shopin varalle, koska Blade Master Classi tulee, ellei sitten hanki 2000 Adventure Coinsilla sitä klassia. Hintaa ei valitettavasti tiedetä vielä, että kuinka monta Legion tokenia maksaa, mutta Twitteristä luin, että Dake oli vastannut jonkun käyttäjän viestiin, että 2000 sinne päin. 2000 Legion tokenia tulee maksamaan vauhtia. Todennäköisesti tulee maksamaan ainakin 2000, että ei ainakaan vähempää, koska se menee tämän Adventure Coinsien mukaan todennäköisesti. Voi tietysti olla, että se maksaa enemmän, mutta minun mielestäni se on aika tyhmää, koska niin, no ei välttämättä tyhmää, se vähän riippuu sitikin, että kuinka kauan se shoppi tai se klassi on saatavilla. Kuitenkin, itse olen kerännyt 2 päivän aikana nyt 2000 Legion tokenia, minulla oli siis alussa 13, nyt olen 2 päivän aikana kerännyt 2000. Siis olen, en ole siis koko päivää hankkinut näitä, vaan noin 2-3 tuntia päivässä per 1000 Legion tokenia. Eli eilen ja tänään. Ja sitten hankin vielä lisää jossain vaiheessa tarpeen mukaan. Tai hankinkin. Mutta nyt oletan, että se klassi tulee maksamaan 2000 Legion tokenia. Ja ne loput sitten tulevat olemaan niiden esineiden varalle, mitkä tulevat sinne shoppiin myös. Ja mutta jos ne esineet voi ostaa Adventure Coinsella, niin todennäköisesti ostan ne Adventure Coinsella, koska minulla on varaa. Ja siis senkin takia, että kyllä tämä klassi kannattaa tokenilla hankkia, jos sulla on Holiday Paragon betti. Tässä menee alle 10 minuuttia aboutia rallaa, jos kun teet tämän questin, sen viimeisen questin, mistä saa 50 tokenia. Se riippuu tietysti, että millä tyylillä sä teet sen questin. Itse mä tein ihan rauhallisesti, en pitänyt mitään kiirettä, en hätiköinyt, koska tiesin, että 1000 hankkiminen ei ole mikään pitkä aika. Mutta jos 1000 hankkii ilman tuota pettiä, niin se kyllä, voin sanoa, että se hankkimisaika kolminkertaistuu melkein missä tahansa näissä muissa questeissa, mitä saa näiltä peteiltä. Niin kuin nyt esimerkiksi tuo, no joo, en sano mitä. Mutta joo, tosiaankin. Käyn tässä nyt välissä Doomissa. Ja muistakaa sitten se Blade Master Classin hankkia, koska se kannattaa hankkia. Jos tykkää Daken klasseista ja tavaroista. Siitä on kuvaakin, siitä klassista, ja se on siis Design Notesessakin se kuva jo. Mutta sinne katsomaan sitten vaan. Joo, ei tullut mitään erikoista. En laita pankkiin näitä tavaroita nytten. Mutta kun katson tässä välissä vielä, onko tälle tullut mitään uusia shoppeja, ja todennäköisesti ei ole. Joo, ja tässäkin mainitsen nytten tosiaankin, että tässäkin yleensä mainitsen sitten, että tämä tosiaankin nousi tämä healttimäärä siitä 2500, mikä alun perin oli, niin 3250. Ja nyt tämä on siis korjattu vähän aikaa sitten, tämä oli vielä rikki, tämä ei toiminut, tämä amuletti, nyt se toimii sitten. Ja tosiaankin, nytten menen tekemään näitä questeja. Doomista ei tullut mitään. Ensimmäinen questi, ja tarvitsen ottaa oman huoneen, koska tää tuntuu vähän liian paljon porukkaa. Vaihdan sitten huonetta tarpeen mukaan. Käytän nyt tässä vaikka Vindicar of Data tässä questin suorittamisessa. Ensimmäisessä questissä tapetaan näitä lentäviä olioita. Näitä. Ei pitäisi olla kauhean vaikeita questeja. Noin. Ja
Katsotaan sitten, onko täällä lisää niitä. Kyllä, kyllä. Ei pitäisi olla mitenkään vaikea kuesti. Jaha, tästä pääsee samaan paikkaan. Tästä vaan pääsee tänne. Tällä pääsee vähän nopeammin, kun tekee tällä. Ai, ai, ai. Joo. Täytyy odottaa, että respawnaa. Jaha. Tätä kannattaa sitten varoa kans, ettei vahingossa mene tommoseen. Tässä on toi ärsyttävä ovi. Minä itse vihaan sitä. Jaa, nää hirviöt muuttu täällä huoneessa. Hieno homma. Hieno homma, hieno homma. No ei se nyt niin kauhean hieno. Kuole. You're wasting my time. Noin. Jaa. Joo. Mitkäs questit mä mahdoinko tehdä tässä vähän aikaa sitten? Mä en enää muista. Mä tein jotkut questit, jotkut uudet, aika uudet questit. Mä en muista mitkä ne oli. Ja sitten jos tota huoneesta loppuu, nuo hirvet kannattaa kirjoittaa tämmönen suuri summa, copy paste tässä tosta tollain. Sitten tota meet uudestaan tänne, tälläin, vihollinen. Vaikka se uudestaan tästä tälläin, jos oli... Sitten tästä tälläin. Questi on tehty, ei tarvii enää tappaa. Suoritettu. Sitten seuraavassa questissa tapetaan imppejä. Ja... Ei ole tässä huoneessa imppejä, vaihdetaan toiseen huoneeseen. Ei jaksa mennä ei jaksa kävellä tonne asti. Noin, tosta noin. Uusi huone taas. Ja täällä on kolme imppiä. Hyvä tuuri. Hyvä tuuri meikäläisellä. Laita tohon vaikka ton. Kuole! Oi vitsi. Se juoksi tänne huoneeseen perhana. Ja tänne juoksi. Ei sinne pitänyt juosta. Ei sinne pitänyt juosta. Nyt tuli semmonen huone, että täällä ei oo kyllä yhtään mitään. Ja tota, ei täälläkään. Siinä tapauksessa mennään tänne katsomaan, että olisiko täällä imppi. Kyllä nyt aina yksi pitäisi löytyä ainakin. Vähintään, no siinä on se viimeinen. Jaha, vahingossa kävi sitten senkin kimppuun, kun se kuoli. Sitten tällä pääsee nopeasti questiin suorittamaan myös. Riippuu tietysti aina mapista. Tai ruumista, mapista lähinnä. Et missä olet. Sitten tapetaan kykloppeja, tai mitä onkaan. Täällä varmaan ei niitä oo. Ei oo täällä. Ei oo täällä kykloppe. Ei ole täälläkään. Tää on ajan tuhlaamista kyllä. Kannattaa... No tässä ei ole mitään järkeä kuitenkin. Mulla on rajallisesti kuvausaikaa, niin tota... Hävitit tossa tehdä tolleen. Noin. Sitten tota... Kun siellä ei muita ollut, niin... No, nyt näet tuli. Mennään katsomaan täältä, onko niitä täällä lisää. Mennään tästä mieluummin. Säästyy aikaankin. Nyt pääsee tosta nopeamminkin tänne. Noin. Siinä on yksi taas. Sitten jos vielä tulisi yksi vastaan, no siinä on viimeinen. Noin, questi tehty. Ja sitten tuossa seuraavassa questissa pitää antaa ilmeisesti jotain aseita. Ei vaan tämä lordi, tämä täällä pitää tappaa. En tiedä kuinka monta kertaa, ilmeisesti kerran. Ainakin mun mielestä. Tai sitten se oli vaan hyvää tuuria. Siis tuuria. Hyvää tuuria. Ja sitten on tämä viimeinen questi, en tiedä. Tää on varmaan jotain tällaista, sun pitää mennä painella just tätä. Mitä mä vaan ajattelinkin. Josko täällä? Täällä nyt ei ketään näytä olevan. Niillä on aseet. No ei ne mitään aseita kyllä. Ne vähän muuttuu ihan erilaiseksi. Ne on ihan erinäköisetkin. Niin kuin se antaa varusteet niille vai?
tavalla. Sä oot tiellä vähän. Tiesitkö sä, että sä oot tiellä? Väistä, hei, väistä. Väistä nyt. Väistä nyt. Siinä on. Sitten on viimeinen. Questi tehty. Missä nää questi mahtaa sitten jatkuu? Mä tein nyt. Tulee video. Sitten tulee joku toinen video taas. Ilmeisesti ne jatkuu jossain. Tuossa lukee Arkham is ready for war locket. Aika huijausta, meikäläinen just äsken teki sen questi. Mm-hmm. Go now. Sitten on Arkham Grove. Tästä se tehdään. Ghost sprites have been up around tower. Jaha. Voi voi, mä tämmöstä. Mä haluan join Arkham Grove. Players are in there for a look at you. Siinä näkyy yksi. En tiedä kuinka monta näitäkin täällä on ja missä päin niitä täällä oikeasti mahtaa olla. Katsotaan onko täällä. On täälläkin. Koita nyt kuolla. Just die! Ai ai. Kutittaa. No. Joo, ei täällä ollut enempää täällä. Niin joo. Niin joo, tosiaankin piti vielä sanoa, että tää amuletti, mikä mulla on tällä hetkellä, tää Time Dragon amuletti, niin sen saisi tosiaankin yksi levelisellekin. Että tota... aika tyymähän se on, mutta... sellainen henkilö, ketä PvP:ssä käyttää tommosta yksi levelin, niin on kyllä omassa sarjassansa kyllä kudingas. Siitä ei epäilystäkään. Tietysti täytyy osata myös pelata PvP:tä. Että se ei riitä, että sulla on tuossa täytyy osata käyttää skillejä ihan oikein ja sellaista. Niin. Jaa, nää tykkää olla täällä nää spritesit. Mikä siinä sitten? Täytyy mennä tonne vaan koko ajan. Sieltähän ne löytyy. Nää on täällä samassa paikassa. Ää, ihan yksinkertaista tekee tällä vaan. Se vaihtelee huonetta tuolla. Tätä huomataan ihan laillistakin vielä. Tätä ei ole kielletty. Miettikää sitä. Kuka muu voi tässä estää? Ei kukaan, koska ei sitä voi estää, koska sitä ei kuulu estää, koska se on laillista. Sinne ei mitään huijaamista. No niin. Like see, saa olla korilla fansit. Niitä nyt on harvi vaan, että ne on täällä jossain kaukana, mutta niitä on ainakin monta. No ei oo kyllä. Kato, täälläkin on näitä. Ei sairasta. Sairasta. Ja huono juttu, niitä ei ole täällä. No joo. Ihan epistä. Niitä ei oo täällä niin montaa, kun se on niitä täällä. Tuohon laittaa tuommoinen superteisteri ja sit mä hakkaan tätä toista. Tuosta hävis superteisteriä. Ja sitten uudestaan. Joo. Noin. Joo, eli nämä questit on siis tämmösiä, eli nämä on aika yksinkertaisia ja helppoja. Nopeasti nämä tekee. Joo. Kiitos, kiitos kuitenkin. Kun katsoitte tämän videon oli siis tässä. Seuraavan videon aihetta en tiedä mitä seuraavan videon teen, mutta tää oli ainakin tässä, joten kiitos kun katsoitte ja morjes.